Hei, olen Jannike, 21-vuotias Teijärveltä, asun Vaasassa, opiskelen estenomiksi ja olen positiivinen, iloinen ja rakastan uusia haasteita ja kokemuksia. Miesihanteeni on urheilullinen, itsevarma ja rehellinen. Harrastan kuntosalia ja lenkkeily. Tulevaisuuden unelmia on monta. Yksi niistä on joskus omistaa oman Audi A5, se on numero yksi. Ja haluaisin vielä matkustaa eri maihin ja kokeilla laskenvarjohyppy. Toivon teille kaikille oikein mukavaa ja vauhdikasta syksyä. Hoppas ni alla få en riktigt bra höst. Ha det bra, puss, hej!